Lähdetään autolla pyörähtämään ja katsomaan vähän ilotulituksia jonnekin päin. Siinä kiinni. Mä käyn katsoa vielä kuulusuojaimet teillä. Muistelen, että täällähän nää onkin. Tuosta noin. Ja erityisen hyvää uutta vuotta jokaiselle seuraajalle ja katsotaan mitä 2023 tuo tullessaan. Mä otan vielä mun vaimoa tuosta noin ja sieltähän se tulikin. Ja paljonkin raketteja tänä vuonna. Ei. Ei oo. Onks se kylmä? Ei oo. Lähetään jonnekin, ei mitään haju minne päin. Vai minne me lähdetään? En mä tiedä. Et tiedä? Mennään ajelemaan. Ajelemaan? Lähetään ajelemaan. Tänään me sytytään raketteja, kun tänään on uusi vuosi. Tässä on japanilainen hätäkolmio autoissa. Sytytetään tämmönen tässä välissä. Pienet raketit on nyt ammuttu. Inka ja Bella tuli autoon, kun Bella vähän pelkää raketteja. Kyläkruisailut vedetty ja nyt tultiin tänne kotosille. Bella pelkää tosiaan raketteja, niin ei viitti kauhean paljon olla tuolla paukkeen seassa. Inka ja Benkku lähti käymään tuossa jossain 10 minuutin ajomatkan päässä. Siellä on joku pieni näytös ja joku kokko. Ja mä laitan tän pienen neidin nukkumaan. Me ei lähdetty mukaan, kun tosiaan vähän pelkäs pauketta. Muutenkin nukkumaan meno aika ollut jo ajat sitten, niin viedään sut sänkyyn seuraavaksi. Nyt olisi vuoden ensimmäinen päivä ja mä ajattelin, että mä lähden täältä pesemään nyt tätä puolta alustaa ja sit pääsis heittämään siihen maaliin päälle tänään illalla tai sitten huomenna. Otan sen nyt seuraavaksi työn alle, niin sit on toi alustan maalaushomma kokonaan tehty. Täältä edestä kans maalata noin kaikki mahdolliset kohdat, mitkä pystyy, niin on ainakin vedetty sitten kunnolla joka puolelta. Nyt olisi tähän pyöräkoteluun vedetty maalit päälle. Täältä edestä on myös maalattu noin kaikki. Se olisikin sitten tältä päivältä done. Se olisi nyt vuoden ensimmäinen työpäivä edessä. Siitä menikin sitten tänään toinen auto kaupaksi. Tää kyseinen VRX STI lähti asiakkaalle. Ja tää ehti varmaan päivän olemaan meillä netissä, kun siitä asiakas jo tuli koeajamaan. Ja siinä tulikin sitten vaihossa tämmönen typerä Civic, tämähän vasuriohjaksella ja valmis paketti myös radalle. Asiakas kävi tänä aamulla tosiaan tekemässä vuoden ensimmäiset kaupat tästä kyseisestä turbomanuaali Chaserista. Ja hoidin siihen päivän aikana nyt väliaikaiset vanteet alle, käydään koeajamassa auto. Siinä on tommoset Subaru 17 tuumasta vanteet alla ja käydään ihmettelemässä vähän, minkälaiselta tämmönen Chaser tuntuu tuolla tien päällä. No niin, kuskin vaihto ja Toni pääsee testaamaan sitten Chaseria. Paras keli koeajaa tämmöstä manuaali takavetosta peliä. Pieni Chaser kuume tuli, tai siis että ei malta ottaa kesää, että pääsee ajamaan omalla. Ai että on hyvä tuntunut auto. Nyt olisi työpäivä niin taputeltu ja mä käymään tuossa tikkurilassa hommaamassa sukset, sauvat ja monot, kun Inka oli innostunut nyt hiihtämisestä. En tiedä vielä, että milloin hiihtää ja missä hiihtää, mutta semmoiset pitää nyt saada, niin käyn semmoiset nyt hakemassa. Sauvat. Siitä tulee jotkut sukset. Täältä vielä monot. Tänään mä kerron teille, että kuinka paljon mulla kaiken kaikkiaan on mennyt rahaa tähän kyseiseen Toyota Chaseriin. Tosiaan Chaser on mun kesäharrasteauto. Tää autohan tuli mulle 2020 loppupuolella syksyllä. Tän vuoden syksyllä tulee sitten 3 vuotta tän auton kanssa. Pitää vaan luntata täältä, koska näitä ei voi millään muistaa. Ja tähän nyt lasketaan niinku auton hinta Japanista Suomeen kanssa. Elikkä ensimmäinen kategoria on niinku auto Japanista Suomeen, kilpien väliin, kaikki pakolliset kulut. Sitten meillä on niinku
ulkokuori, eli kaikki ulkopuoliset osat aika lailla. Sitten käydään toi sisustapuoli läpi, katsotaan mitä kaikkea sinne on päivitetty ja mitä ne on maksanut. Sen jälkeen kurkataan toi alustapuoli. Sitten on niinku moottori kautta konehuone, se oli kategoria 5. Sitten 6, se on vaihteisto. 7 kategoriaa, mä otin se konerempan, koska semmonen tuli tossa viime vuonna, kun se viritettiin ja kävi se pieni vahinko ja siinä sitten päivitettiin kans vähän osia ja katsotaan paljon siihen meni rahaa. Ja 8. kategoria on tämmönen niinku huollot, huolto-osat. Noita tommosia mä en oo eritellyt siihen mitenkään tarkemmin. Otetaan sinne huoltokategoriaan semmonen karkea arvio. Mutta aloitetaan. Itse auton tuonti tänne Suomeen asti. Ja näitäkään mä en nyt sen tarkemmin lähde erittelemään. Jos te ootte mun 3 aikaisempaa videoa kattonut, niin tiedätte mistä hinta koostuu. Omakustanne hinta tälle Chaserille, mä aluksi oletin, että se oli vähän halvempi. Mulla oli jotenkin muistikuva, että se olisi ollut joku 14-15 tonnia, mutta se olikin kalliimpi. Tsekkasin noista laskuista. Mulla on tosiaan kansio, missä on laitettu kaikki niin kuin kuitit ja osat järjestykseen talteen, niin sieltä vähän helppo silleen kattoo. Auton hinta kilvitettynä ilman huoltokuluja 18 500. Elikkä se on niinku Japanista ostohinta, kaikki kulut, mitkä tulee tänne Suomen päähän ja että se on kilvissä. Mä otan tähän lisäksi yhden pakollisen homman, koska siellä autossa ei ollut katalysaattoria, niin 230 oli uuden katalysaattorin teko siihen. Eli hitsattiin kisakatti siihen putken tilalle. Se oli pakko, koska että sen saa leimattua, niin mä lasken sen tähän niinku mukaan. Elikkä ykköskategoria 18 730 euroa. Ja mä tosiaan laitan tähän niinku paljon kuvia pyörimään samalla, niin näette vähän, että minkälaista osista on sitten kyse. Sitten mennään kategoriaan 2, ulkokuori. Auton ulkokuorelle tehdyt muutokset, aloitetaan vaikka noista takaspoilereista. Takaluukun päälle tuli tuo spoikka, takaikkunaan tuli tuo spoikka, ja sitten tuo takaposki. Silloin tuli mutkaa mentyä ja kontissa liuku tavara sitten tuonne kylkeen, niin tuli tommonen kohauma ulos ja maalipinta halkes. Niin se fiksattiin samalla, kun nois poikat kävi maalaamossa. Nää spoikat ja maalaukset, puhutaan noin 850 euroa kaiken kaikkiaan. Sitten nämä kyseiset Chase erikoiskilvet, ne oli 750 euroa silloin, kun mä ne ostin tähän autoon. Nyt se on vähän kalliimpi taas. Sitten kaikkien ikkunoiden tummennukset, 250 euroa. Sitten nuo etusivuvilkut, ne on tommoset savun sävyset, 150 euroa. Ja sitten isoin homma tässä niin kuin autossa on noi grafiikat sitten täällä ulkopuolella. Tosiaan Kuutset Finanssin kautta Maxim sitten suunnitteli mun oman idean kautta ton niinku grafiikan tohon ja tulostettiin sitten valmiit materiaalit mulle ja mä ite teippasin. Niin tää suunnittelu ja grafiikat, niin karkeasti sellainen 1000 euroa. Omalle työlle mä en laske tässä niinku hintaa ollenkaan. Tässä oli nää niinku isommat ulkopuoliset muutokset ja nää yhteenlaskettuna on 3000 euroa. Kategoria numero 3, sisusta. Saveltiin 6 vyötä siellä tosiaan paikallaan tällä hetkellä ja 340 euroa pari. Nää hinnat kun mä tässä luettelen, niin mä oon laskenut siihen mukaan niinku osan hinnan, toimituskulut, mahdolliset alvi- ja tullimaksut, koska iso osa osista tulee sitten jostain ulkomailta. NRG-penkit, tosiaan nuo violetit penkit, mitkä tossa on, niin 1000 euroa. Ne oli silloin vielä paljon edullisemmat, mitä tällä hetkellä, koska noin, mitkä tuohon Mark 2 tuli, ne oli 1600 euroa postitettuna. Ja siihen tuli sitten kiinteät penkin kiskot, eli tuohon JZX 100 sopivat niin kuin kiinteät penkin kiskot ja penkit tuli siihen kiinni näin. Kiskopari hinta 150 euroa. Sitten meillä on tota We Are Likewisein vaihdekepin nuppi ja se koostuu monesta eri osasta. Eli niitä pystyy modailla, irrotella, vaihtaa ja näin edespäin. Tää kyseinen setti, mikä siellä tällä hetkellä paikallaan, niin 230 euroa. Sitten siellä on tosiaan short shifteri, niin se oli 280 euroa. Ja tuo vaihdekepipussi Suomeen 85 euroa. Sabeltin ratti siellä tällä hetkellä paikallaan 130 euroa. Ja tosiaan toi kyseinen soitin, mikä sinne valikoitui, että saadaan maksia, kun tota kaikki tieto sitten tuohon Android-soittimelle, niin 500 euroa SK-autosoundilta hommattu.
sisustaa meillä on mennyt niinku rahaa 2715 euroa. Sitten kategoria numero 4, alusta. Elikkä eteen päivitettiin jarrut. Sinne tuli IS350 jarrusatulat, nelimäntäiset eteen, uudet jarrulevyt, adapterisarja. Sitten tosiaan kaikki nuo jarruletkut vaihtui teräspunosletkuihin ja taakse uudet levyt ja käsijarrukengät ja palat. Ja edessä on sitten EBC noi jarrupalat tosiaan. Ja mä en tässä vaiheessa laske niinku puhalluksia ennen kuin pulverimaalauksia hintoin, vaan katsotaan se erikseen sitten kokonaan. Jarruremppaan mä lasken vähän alakanttiin tällä hetkellä, mutta pyöreät 1000 euroa siihen. Sitten tosiaan BC Racingin DS Customisetti, siellä on alusta sarjana ja 1200 euroa. Tällä hetkellä se on kalliimpi, tuo 350, kun hinnat on tossa vähän noussut, mutta mennään sen mukaan, mitä se joskus oli. Sitten tosiaan noille Wörki-panteille tuli Wörkin pyörän mutterit, uudet tarrat, koska vanteet kävi sitten pulverimaalauksessa, niin saatiin uudet tarrat siihen paikalleen ja keskilätkät, jotka puuttu noista vanteista. Ja nämä oli niinku 300 euron luokkaa. Alustaremppaa kun tein ja teen tälläkin hetkellä, niin kaikki puslat sinne vaihtuu uretaanipusliksi ja uretaanipuslasetin hinta 550 euroa. Ja tosta kuvista kun näette, niin on paljon puhallettuja osia ja pulverimaalattuja osia. Ja nämä kaikki pulverimaalaukset, mitkä tähän autoon on tehty niinku konehuoneen puolelle, alustan puolelle, jarrut, vanteet, niin on yhteensä. Ja tässä oli niinku tärkeimmät täältä alustan puolelta ja kaiken kaikkiaan tänne alustan puolelle on mennyt rahaa. Kategoria numero 5, moottori kautta konehuone. Konehuoneen puolelle mä oon niinku laskenut kaikki, mitä sinne on mennyt. On poikkitukea, on HKS vapaavirtaussuodatinta ja mitä kaikkea sinne niin kuin tekniikan puolelle on oikein mennyt. Ja tässä tekniikan puolella on sitten paljon noita kuluja, mitä mä oon sitten niin kuin ulkoistanut, koska mä en vaan yksinkertaisesti itse osaa. Esimerkiksi niin kuin hitsaukset, johtosarjahommat, noi kaikki ekuhommat ja näin edespäin, koska tehdään tehtiin vähän niin kuin laajemmalla kaavalla toi. Kiitos siitä vielä Kujalla Samille. Imusarjaa tosiaan se laippa hitsattiin, että tuli se sähköinen kaasuläppä. Pakosarja siihen tehtiin, downpipe. Sitten kaikkea pientä muuta ja tosiaan sitten tuo johtosarja homma ja sen kytkentä kaikki sillä lailla, että se on niinku tosta vaan käyntiin ja penkkiin. Kaikki osat, lasken tähän niinku bensapumpun ja polttoainesuodattimen ja kaikki niinku mitkä liittyy tuohon tekniikan puoleen, niin ne on laskettu tähän mukaan. Ja tää kaikki kaikkiaan 13225 euroa. Voi olla, että jotain puuttuu, mutta nämä on laskettu niillä tiedoilla ja niillä kuiteilla, mitä multa tosta löytyy, mitä mä oon laittanut talteen. Ja tohon tekniikkapuoleen mä oon laskenut myös niinku penkissä käymisen säädöt ja kaikki nää, niin mä lasken ne kuluiksi tohon moottoripuoleen. Elikkä ne on kaikki sisällettynä siihen. Rahaa saa paljon kulumaan tohon virityshommaan. Kategoria numero 6, vaihteisto. Tosiaan tästä kun kytkin meni, niin sinne valikoitui 6-lapanen sintterikytkin jousitettu. Ja sitten tuli myös kevyempi vauhtipyörä samalla. Ja tän setin kustannukset oli 1200 euroa. Ja mulla kun oli Japanin päässyt valmiiksi siellä monilevykytkin, niin se oli niinku muunnettu työntävästä vetäväksi vai kumminpäin se olikaan. Niin sieltä puuttu kaikki ne alkuperäiset osat, mitkä olisi tarvinnut tähän uuteen kytkinsettiin, niin niitä osia oli tosi paljon, mitä joutui sitten tilaamaan sinne askipuolelle. Ja kaikki orkkisosat, kaiken kaikkiaan 460 euroa, mitkä siihen tarvi vielä, että saato kytkinsetin kiinni. Eli tänne vaihteistokategoriaan meillä on mennyt rahaa 1660 euroa. Kategoria numero 7. Koneremppa. Eli tosiaan kun auto saatiin nippuun ja sillä ehti varmaan viikon ajamaan, mulla oli siellä se kisakatti paikallaan, mikä olisi kannattanut ottaa pois ja hoitaa suoraksi putki. Jossain tilanteessa se on ahistanut siellä niin paljon, että se oli paukattanut sieltä sitten venttiilipöydän sen simmilevyn paskaksi ja todennäköisesti yksi venttiili jäänyt sitten auki ja siitä sitten tuli koneremppa. Selvittiin onneksi vähällä. Tosiaan kansi, että Jarmo sitten hoiti tosi mallikkaasti ja nopealla aikataululla mulle ton paketin nippuun, kun mä sen kannen sain irti. Sitten sinne tuli ne ARP ja kansipultit, uusi kansipahvi, kansi kävi koneesta, mulla käytiin kaikki läpi, uusi simmilevy sinne ja kaikki venttiilit käytiin läpi, venttiilivarrekumit sinne uusittiin, eli
kaikki tsekattiin, että on kondiksessa. Ja niin, sinne tuli tosiaan sitten vielä jäykemmät venttiilijouset kanssa. Ja tää koko setti oli 1080€ kaiken kaikkiaan, niin selvittiin siinä mielessä vähällä, ettei ollut mitään isompaa tuhoa. Ja koko kesän sitten sen jälkeen on toiminut tosi moitteettomasti auto ja ei voi kuin olla tyytyväinen. Ja ootan innolla, että pääsee tuossa sitten tulevaa kesää kohti. Ja viimeisempänä 8. kategoria meillä on sitten nämä huollot. Tämä huolto-osio on niin kuin laskenut jakopään, kaikki osat, mitkä siihen kuuluu, kaikki mahdolliset tiivisteet. Taakse vaihdettiin kaikki tukivarat, missä on nivelet ja takapyörän laakerit ja perään kaikki stefat ja näin edespäin. On niin kuin redline-öljyt tuolla perän puolella laatikossa ja niin kuin koneen öljyt. Niin mä oon laskenut ne kaikki tähän huolto-osioon. Ja tämänkin mä oon aika alakanttiin laskenut, että se on joku 1000€. Noista kaikista mä en ole niin tarkkaa kirjaa pitänyt. Ja nämä kaikki yhteen laskettuna sitten tekee... Ennen kuin tätä laskelmaa millään tavalla on tehnyt, niin mä oon itse arvioinut, että tähän olisi niin kuin mennyt just se joku 40 000. Varmasti saa tekniikasta se 500€ paljon halvemmallakin irti, jos haluaa vaan tehdä eri menetelmällä. Mutta tää on laskettu niillä, mitä mulla on mennyt tähän kyseiseen autoon ja mitä tähän on tehty. Toivottavasti vaimo ei nyt katso tätä videoa, mutta kyllä tähän niin kuin on mennyt. Mutta en niin kuin kadu yhtään. On niin kuin paras auto ikinä, mitä mulla on ollut. Kyllä se on aina yhtä hymyä, kun tuolla ajelee ja... Se on niin omalainen fiilis. Toivottavasti tykkäsit videosta. Laita peukkuu videolle, jos tykkäsit. Ja jos tällä videolle tulee 1000 tykkäystä, niin mä teen teille ensi viikon keskiviikoksi videon paljon maksaa S15 Silvia tai RX-7 Japanista Suomeen. Ota 3 esimerkkiä. Jompi kumpi noista vaihtoehdoista. Ja jos jotain muuta ei miele päälle, niin laita vaan kommenttia tulemaan. Erityisen iso kiitos ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Kiitos ja näkemiin.